Okei, nyt olisi tämä virallinen punnitus. Näette, mittari on nollilla. Oho, 40 grammaa näyttäisi olevan. Se oli heti vilunkia. No. Tänään on 16. päivä huhtikuuta ja ajattelin, että nyt olisi hyvä aika laittaa tuhkat tuonne pellolle. Eli siellä on nyt semmoinen, paljonkohan siellä olisi, 40 senttiä ainakin lunta ja se on ihan kovaa lunta. Niin laitan tuhkat sinne, ei tuule niin kauheasti, niin toivottavasti onnistuu. Ei muuta kuin aurinkolasit päähän ja pakko se on pipo laittaa, vaikka tuntuisi, että tarkenis ilmankin. Tämä se on kaikkein painavin astia tämä. Tänä vuonna oli niin tämän mittakaavan mukaan lämmin talvi, että ei tuhkaakaan tullut niin paljon, kuin ei lämmitetty niin paljon. Nämähän riittää kyllä hyvin nyt tähän kasvimaahan, koska tuo uusi kasvimaa tulee kokonaan perunalle. Ja sitä perunallehan ei laiteta yleensä tuhkaa. Ainakaan tämmöisiä määriä kuin täällä. Yleensäkin kauheasti varoitellaan tuosta tuhkan laittamisesta. Ja tietenkin liikaa on aina liikaa, mutta kun tutkii noita ulkolaisia kanavia, esimerkiksi YouTubessa, niin siellähän ne tekee semmoisia lannoitusaineita paljon, missä on tuhka yhtenä osana. Tässä mulla on merkit, että missä menee se kasvimaajako. Tuo reuna on mansikkaa. Sinne on yleensä laittanut vasta sitten, jos riittää, jos on niin reilusti. Niin kuin viime vuonna oli tosi paljon tuhkaa.
täällä ollessa, onko tämä nyt 8. vuosi, niin mä oon joka vuosi laittanut tuhkat tähän aikaan suunnilleen säästä riippuen tänne kasvimaalle ja on toiminut hyvin. Ja täällähän sillä on niin valtava merkitys, koska jos tämä maa ei sula eikä lumet häviä, niin sehän kasvukauden alku vaan pitkittyy. Että Etelä-Suomessahan ei ole yleensä semmoisia ongelmia. Ja tietenkin tämä on nyt vaan tapa, miten mä teen, että jokaisen kannattaa tietenkin aina tutkia ja lukea ja kysyä, miten kannattaa tehdä omalla kohdalla. En tietenkään väitä, että tämä olisi kaikille hyvä. Koettaisiin vähän eri tekniikalla. Tässä saa tuhkaa hyvin keuhkoihin. Näin pienellä tuulella se onnistuu näin, mutta joskus kun on ollut iso tuuli, niin ei ole jäänyt maahan mitään. Tämä kulma on se kaikkein paksuin lumipeite, koska täällä lingotaan niin valtavasti tähän kohtaan. Vielä haetaan lisää. Tässä alla on valkosipulit. Vuosi sitten mulla oli tuo toisella puolella ja mulla oli valtava suunnitelma sitten saada niin paljon valkosipulia, että mä voisin myydä istukkaita. Ja niinhän siinä sitten käy, niin kun yleensäkin kun rupeaa ahnehtiin liikaa, niin tuli niin huono sato, ettei ole koskaan tullut. Varmaan johtui siitä liian myöhäisestä istutuksesta. Mä olin valmistautunut, että lokakuun alussa laitan niin kuin normaalisti, mutta se oli taas vähän liian myöhäistä. Mutta tekemällä oppii. Nyt palattiin normimääriin. Riittää kun saa itselle. Nyt kun muistais missä mun penkit täällä on, tai laatikot. Olisikohan tässä yksi laatikko? No tässä on raparperi, niin tossa Maija. No niin, eiköhän se siinä riittäne. No niin, täällähän on kaikki lumet hävinnyt. Ajattelin se laittaa sen loput tuhkat tänne laatikkotarhaan, mutta täällähän on ihan sulaa. Ei tänne tarvii laittaa. Tähän laitoin syksyllä muutamia yrttejä, oreganoa, mitä siinä oli. Ja peitin tuonne lehtien alle. Saa nähdä nouseeko uudestaan. Täällähän ne yleensä ei kovin hyvin, eivät kestä sitä kylmää talvea. Paitsi se paikka, missä me asuttiin, kun muutin tänne Kuusamoon, niin siellä oli ollut semmoinen yrttikokeilu siinä kylässä ja siellä kasvoi silloinkin vielä edelleen niitä yrttejä. Ja siellä ne nousi ihan joka vuosi. Mutta se oli varmaa, että siellä Oulangassahan on hyvin erikoinen se maaperä, kalkkipitoinen, harvinainen maa. Että se johtui varmaan siitä. Mutta en mä nyt tänne sitten laita mitään.
No niin, tulipa kuuma. Siinä oli nyt tuhkat tälle vuodelle ja toivottavasti tulee hyvä kasvukausi. Heippa! Tänään on huhtikuun 17. päivä ja ollaan tuonne Koukuille menossa ja tämähän on ihan hyvä kulku tänään. Ei vettä ole ollenkaan, eikä oikein luntakaan. Ei, täällä on hyvä mennä. Ja tää jääpinta on pehmeä, että tosin meillä on jonkinmoiset nastat täällä alla, mutta tässä on hyvä kulkea. Ja tää kun ei juuri kallista mihinkään suuntaan. Järvellä tää on suht vaaterissa. Nee. Tämä ihan hyvä. Niin kauan kuin säilyy näin tämä. Ja nythän on aamu. 9 on kello nyt. Päivällähän ei ole vaikeampi sitten taas liikkua. Mutta mennäänpä katsomaan. No. Lumet on sulanut kaikki ympäriltä ja reiässä on näköjään pikkasen jäätä, mutta ei paljon tietenkään. Ensimmäinen koukku. Tai nythän on enää 3 niin, jäljellä. 3 vaan täällä. No niin. Katsotaanpa. Ei ollut niin kauhea hakkaaminen kuin oli viimeksi. Ei, nyt oli aika helppo, kun ei ole enää. Oliko se 40 senttiä sä hakkasit? Joo, yhdessä reiässä oli lähes 40, tai semmoinen 30 senttiä. Sitten siellä oli, naru oli jäätynyt vielä kiinni siellä 40 senttiset. Aika erikoista. Hyvä, ettei naru katkelu, sitä helposti tuuralla lyö siihen. Minä jo luulin, että kyllä se oli meno, mutta ei. Ja kun siellä vielä sattui olemaan kalaa yhdessä. Niin. Katsotaanpa, mikäs täällä on tilanne. Ei mitään. Ja koukku on tyhjä. Peitetäänkö? Ei ole millä peittää. Ai niin. Niin. Se oli tyhjä. Ei muuta kuin seuraavalle. Saatiinpa syötti tohon laitettu. No niin, ja sitten katsotaan seuraava reikä. Tää on mukavaa aikaa kokea koukkuja, kun ei ole jäässä ja ei palella ja aurinko paistaa. Ja tosi minä unohdin ottaa aurinkolasit tänään. Ei täälläkään ole mitään. Syötti on vielä tallen. Se saapi olla. Eikä tuule. Ei tuule. Se on ihan ihme. On täydellinen keli. No niin. Kun seuraavalle reijälle. Sus tälle päivälle saada kalaa. Mm. Täällä ei ole kyllä jäätä yhtä. Täällä on siimat ulkona. Onko? Täällähän voisi olla kala. No. Tässähän oli viimeksi. Siellä joku on. No pistää hantti, ei halua
ylös, tulee. Kato. Oho, se on aika hyvä. Joo. Isompi kuin viimeksi. Joo. Komea kala. Joo. Komea kala. Niin paljonko veikkaat, että... Tää on 2 kiloa 400 grammaa. Joo. Mä sanoin, että se on 2 kiloa 300. Punnitaan. Joo. Aivan upea keli tänäänkin. Eilen se oli, virallisen mittarin mukaan se oli 10 astetta, mutta kyllähän se varmaan paikotelle oli enemmän kuin +10. Koitin iltapäivällä mennä hiihtämään ja ei siitä tullut mitään. Että siellä oli niin mun ladun kohdalta, niin oli kyllä lumet hävinnyt ja tietenkin puista sitten, kun satoi vettä, niin valunut alas. Siinä oli muutama semmoinen vanha peltosarka, mitä hiihdin sitten edestakaisin. Ei tullut kovin pitkälle. Takaisin kotiin. Eikä se ole kuin koti. Onneksi tuli näin lyhyt reissu, kun unohtunut aurinkonlasit. Niin, ja nyt on parempi mennä pois. Nyt kun mennään kotiin päin, niin on aurinko selässä. Niin. Ei kun selkä ruskistuu. Ei muuta kuin lähdetään. Tämä on tämä meidän järven pieni puoli. Ja sitten tässä on tämä saari välissä. Ja tuolla on sitten tuo iso puoli. Ja sieltä pääsee sitten jokea myöten isolle rävälle. Ja sieltä pääsee isolle kitkalle sitten aina Posiolle asti. Punnitus. Mitä se on 2? 2 kiloa 435. Joo, no hyvä. Empänä olit. Kumpikohan voitti vedonlyönnin? Mistä me löytyy veto? Ei mistään onneksi. Ai. Me silloin vaan kun mä voitan, niin asetetaan joku tavoite. Okei, no niin. Ei siis sit niin väli. Mut 35 gramman päähän niin arvioin. Aika hyvä.